get ready with me lennolle Espanjaan. Siis mä en oo ennen maistanut tätä. Vittua. Mä maistan työssä. Tää on oikeesti aivan hyvää. Tää on tää joku vadelma akai marja. Tiedättekö, mä oon ottanut tätä niin kauan, että me lähdetään. Siis oikeesti vihdoin mä pääsen lämpimään. Mä en nyt sit tiedä, kuinka hyvin on mennyt, koska mä en oo vieläkään pakannut siis läheskään kaikkea. Ja meidän pitää lähteä niinku 1:30 suunnilleen niinku lentokentälle. Nämä mun meikkivoiteet on niin vääränsävyisiä nyt, kun on niinku ruskettu näille iholle. Tai kun mä oon niinku itse ruskettavaa. Ja nyt mä oon niinku kuorinut kaikki itse ruskettavat niinku matkaa varten niinku pois. Siis kun mä en oikein tiedä, että millaisia videoita mä niinku kuvaisin tuolta Espanjasta. Että jotain niinku shopping haulua ja jotain niinku että mitä. Niin laittakaa mulle niinku, että mitä te niinku haluatte. Koska tiedättekö, mä haluan kuvaa siellä jotain. Mutta mä en vaan sit niinku tiedä, että mitä. Ja niinku mulla on siellä joku 2,5 viikkoa, niin siinä on niinku sitä aikaa kuvaakin. Mä tein nää kynnet. Ne on ihan ok. Noi kukat vaan vähän meni. Siis mulla on tässä oikeesti sika hyvin vielä aikaa. Kello on vasta 11. Ja mä oon melkein meikannut. Ja no pitää vielä silleen pakkaa, mutta sit mulla on niinku oikeesti vaan niinku vapaa-aikaa siihen asti, että me lähdetään. Siis kun mä en oikeesti tiedä, mitä mä enää niinku höpöttelisin. Koska niinku mun ideat vaan niinku loppuu kesken. Että siis saa laittaa muutenkin ideoita, että mitä mä niinku höpöttelisin näissä videoissa. Siis nyt lähtee vähän tätä, mulla on tämmönen joku ihan vitu vanha contour-paletti. Niin vähän sitä tänne näin, niin ei oo niin kauhea tää väriero niinku tässä. Okei, käsiin asti mä en nyt jaksa aloittaa levittää, mutta niinku. Siis tiedättekö te paljon mua niinku pelottaa ottaa toi Diorin palet tai toi highlighter-paletti mukaan. Koska niinku, vittu mitä jos se menee, kun se menee ruumaan, niin mitä jos se menee siellä rikki? Niinku mä en oo valmis siihen, että jos se menee rikki. Se oli sen verran niinku kallis ja se on muutenkin ihan vitun hyvä. Päädyin siihen, että mä otan semmosen vähän kusisemman highlighter-paletin, koska mä en vittu halua, että se oikeesti menee rikki. Ja no, jos tääkin menee rikki, niin sit mä kyllä oikeesti sit tulee kyllä kunnon ragebei. Siis mun iho kiiltää tosta silleen, kun siinä on semmonen pimple patch. Niin, siis mä en tiedä, voiko mä oikeesti niinku liikaa niinku hypettää tätä palettia. Siis paras siis ostos ikinä. Tai siis mä sain tän äidiltä lahjaksi, mut kuitenkin. Siis mähän aion olla pääsääntöisesti tuolla niinku ilman meikkiä. Mut tiiäks, jos menee vaan illalla syömään, niin sit on kiva laittautua. Jos joku ihmettelee, miten me ollaan siellä 2,5 viikkoa, niin meillä on siellä niinku kämppä. Niin. Okei, tää on nyt final look. Toivottakaa mulle onnea, ettei se lentokone tipu.